Morjesta. Tässä on pinnapillituote. Näitä löytyy meiltä 4 eri väriä. Punaista, pinkkiä, mustaa ja sinistä. Ja tänään teipataan näillä kahdella molemmilla väreillä. Niitä voi myös miksailla, että voi laittaa puoliksi mustaa ja puoliksi pinkkiä, taikka sitten joka toinen musta ja joka toinen pinkki. Yhdessä pussissa aina niin kuin yhteen mopoon ja kahteen vanteeseen. Ja nyt sitten riittää kahteen mopoon. Tuosta vedetään vähän auki ja tunketaan tuonne pilliin ja tuosta vaan työntää sen tuonne paikalleen noin. Snapissa tosissaan kysyi, että kumpaa pitää laittaa ja sanoitte, että laitetaan joka toinen musta ja joka toinen pinkkiä, niin tehdään sitten niin. Tuosta noin. Ihan millin voisi ottaa lyhyemmäksi, mutta... Eikä ole aina niin hirveä kiire, niin pitää tälleen monta aina kerralla. En tiedä, onko tämä yhtään nopea. Tämä nyt ei tosissaan niin tarkkaa, vaikka sitä nyt ottaa vähän enemmänkin, niin sitä kukaan huomaa, vaikka ne kaikki on samaan mittaisia, kun se hukkuu tuonne keskiöön sitten se. Jos se on vähän pisempi tai lyhempi. Testa taas nyt. Nämä pinnapillit on siitä hyviä, että vaikka vaihtaa mopoa, niin nämä voi ottaa sitä pois ja ottaa seuraavakin mopoa. Tai vaikka jos kyllästyy, niin voi myyä kaverille eteenpäin. Tämä ei mene miksikään tämä tuote tässä. No niin, nyt on etuvanne valmis. Tulihan sitä aika piruuravääk. Puolet on nyt pinkkiä ja puolet mustaa ja hitto, että tulee pyörään kyllä niinku oikeesti räväkkyyttä ihan pirusti. Ja tässä on nyt malliksi, niin siinä on vaan puolet pinkkiä, että pystyyhän tolleenkin tekemään. Jos on esimerkiksi mustat pinnat valmiiksi, niin voihan se tehdä tolleen, että laittaa vaan puolet pinkkiä. Niin se paljon eroa tosta, että on puolet mustaa, mutta kyllähän sitä tulee silti siistimpi tässä tapauksessa, että puolet on mustia. Mä laitan vielä puolet mustaa ja sitten ei muuta kuin rampille. Nyt siinä on pinnapillit paikallaan ja niitä saa Motonetista 20 maksaa toi pussi ja siitä riittää tosissaan yhteen mopoon pillit. Ja kommentoikaa minkä värisiä niitä pitäisi tulla uusia. Meillä on paria uutta väriä kyllä tulossakin jo, mutta mitä kaikkea väriä niitä pitäisi olla. Sillä saa mopo aika lailla helpolla, niin pirusti ulkonäköä lisää räväkkyyttä. Tuo on kyllä mieleinen rätkä, pirkele.